Moikka! Mä oon Suvi-Kari ja mä oon kuvittaja ja graafinen suunnittelija. Ja mä oon saanut olla Haamukustannuksen ja Tiinan työparina jo tuolta vuodesta 2009 asti, jolloin ensimmäinen Aaveiden kaupunki Vaasasta silloinkin niin julkaistiin. Ja silloinhan mä asuin itsekin vielä Vaasassa ja on ihan syntyjään sieltä, mutta nythän mä lähetän nämä terveiset täältä Sipoosta, jossa on jo jonkun tovin asunut. Ja itsekin olen odottanut, että näen tämän kirjan, ja Tiina onkin mulle tänne lähettänyt tän, niin nyt mä näen tämän itsekin. Ja tää on aina tosi jännittävä hetki nähdä tää valmis kirja, miltä kaikki näyttää. Näyttäisi erittäin hyvältä. Mun kuvitusprosessi menee usein niin, että mä luen tarinan ja sen jälkeen visioin sitä ja sitten mä oon saanut ehkä Tiinalta tai jotakin muulta kohteesta kuvia ja sitten myös käytetään usein jotain ehkä historiakuvia tai omia vanhoja perhealbumin kuvia ja mahdollisesti jotain muutakin kuvituskuvaa, josta mä sitten luon kuvan käsittelyohjelmassa mahdollisimman semmoinen aavemaisen ja tarinaa tukevan tietysti kuvan. Ja mä toivotan teille kaikille tosi mukavia julkkareita sinne ja toivottavasti olen itsekin sitten seuraavissa mukana. Moikka kaikille!